paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Meikäläisen nimi on Jan Aleks ja tervetuloa uuden vitun pari. Mutta mitä aiheena on, että en mehkä jalkakävelylle. Joo, se on tämä tuuli. Näin on. Syy on tämä tuuli, niin mä viitin tuulisessa kävellä. Katsotaan joku muu päivä sitten. Että katsotaan silloin, kun ei tuule. Tuule, niin saako tietysti? Niin, en mä sen takia viitin lähde. Tuntuin, että puhelinkin, että tuulee. Ei edes musiikkiakaan kuulu kunnolla, kun näin pahasti tuulee. Että joo, tänään ei oo jollain kävelyä. Joten, joo. Joo. Ja tonne jos huomenna menis iltakävelylle. Huomenna on. Et minnekö huomenna mennä? Hei, ne on niin, että mennään silloin tällain iltakävelyllä, kun jakso. Joo, ei mennä joka päivä vaan. Mennään silloin tällain. Toivottavasti te kuulette mun puheääntä. Näin on. Video tänään nänne. Joo.
ennen tullut käveltyä 14 000 askelta. Joo. Eli siis silloin tälle mennä iltalenkille, kun jaksaa ja on kaunis päivä. Ei tännäisessä tuulisessa jaksa mennä minnekään. Joo. Nyt taas ei tuule. Se on hetkeksi laaduksi. Ja nyt taas rupee. Joo. Mä huomasin tänä, että mun silmäpäivä on vähän kulunut. Joo. Huomasin. No niin, taas. Alkoi täyttä huoli. Näin on. No niin, taas tiistai. Keskiviikko mitäs mennä valokuvalle, koska mun henkilökortti vanhentuu syyskuussa, niin sen takia
keskiviikkona. Joo. Aika menee tosi nopeasti. Et. Joo. Näin on. No. Ei mene kauan kuin kesälomakin alkaa taas. Se on heinäkuussa. Kesäloma. Et. Joo. Heinäkuussa. Näin on. Onneksi on kotona. Et. Joo. Tänä vuonna tosi. Tänä kesänä. Ei, tänä vuonna yritän tupettaa koko vuoden. Joulukuun viimeisen päivän saakka tupetan. Joo. Joka päivä siis videoita. Ja livei tulee. Ai niin, huomenna ei tule live. Tiistain. Joo. Keskiviikkona taas. Tulee live. Keskiviikkona. Aina niin toivottavasti. Kyllä mä luulen, että tulee.
Sääs nää, millainen vuosi on 2023 tube-puolella. Tuleeko vai kerran viikossa video vai kerran kuukaudessa tai joka päivä? En tiedä vielä. Katso nyt, minne menee. Ensi vuonna. Mä en päälle tää. Oma video on se. Joo. En mä tässä videolla mitään sanoa. Joo. Kohta on kesäkuu. Ei mene kauan. Kun on kesäkuu. Et. Joo. Mut joo. Mä luulen, että tää video aina olla nyt. Sit tässä on jo. Se on moro. Ira kanavani, Ira kanavani.